Otto 10! Tervetuloa Donitsi-myytin murtajiin. Mitäs me tänään tehdään? Tänään meillä on kuule Oskari mielenkiintoinen myytti käsittelyssä. Myytin mukaan mies on surffannut tietokoneellaan kotona. Hän on ostanut Arnoldsilta donitsin, jonka hän on jättänyt pöydälle tietokoneen eteen. Hän poistuu huoneestaan, tulee takaisin ja donitsi on syöty. Syöty? Kyllä, eli myytin mukaan häkkerit ovat vienneet Arnoldsin donitsin. Okei. Ehdotan, että lähdetään kokeilemaan. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Lähdetään. Olemme nyt kopioineet myytin osoittamat olosuhteet täydellisesti. Tämä ei ole puu. Tämä on naamiointiverkkoon piilotettu kamera, joka tulee monitoroimaan tietokonetta ja donitsia. Nyt me siirrymme Oskarin kanssa takahuoneeseen seuraamaan tilannetta. No niin, täältä bunkkerista käsin me monitoroimme tilannetta ja seuraamme, miten käy meidän donitsin. Kyllä. Tässä voi itse asiassa mennä sen verran pitkään, että mä haen vähän evästä. Selvä, minä jään tänne katselemaan, miten tässä käy. Aika mielenkiintoista. Tuskinpa tässä nyt mitään pitkään... Näittekö? Häkkeri on löytänyt Arnoldsin donitsin ja ei voinut vastustaa kiusausta. Ei, hän haukkailee donitsia, aivan uskomatonta. Häkkeri on todella haistanut donitsimme ja onnistunut häkkeröimään koneeseemme ja sieltä käsin napannut donitsimme. Aivan uskomatonta. Tämä myytti on 100% todennettu. No niin, enpä olisi uskonut, mutta näin se vaan on, että häkkeri varastaa tilaisuuden tullen Arnoldsin donitsin jopa verkon kautta. Sanoisin, että tämä on harvinaisen varmistettu myytti. Mitä sanoo Oskari? Ja tervetuloa taas seuraamaan uusia jännittäviä jaksoja.